kaksi. Hey, hey, life in the dream. Toni, mitä kuuluu? Mitä ihmettä? Yleensä se on niin kohtelias. Viimeksi se närkästyy, kun sai viime kauden hevosen kengät. Mitä? Oli Ale. Voi Ken, Toni vaikutti tosi vihaiselta. Mistä se oikein voi johtua? Ehkä se vain kaipaa huomiotasi. Ken, olet nero! Toni! Peruin kaikki tämän päivän tapaamiset. Mitä jos vietettäisiin vähän laatuaikaa yhdessä? En aio antaa sen heinänpurjan viedä paikkaani Barbien suosikkina. Me kaksi menemme kuokkimaan niille treffeille. Menoksi! Tämän jälkeen mennään Leffateatteriin katsomaan Tamman viemää ja hei me hirnutaan! Miltä kuulostaa? Tulitte juuri ajoissa. Tässä ei mene kuin hetki. Ei kun ihan totta, Toni. Et saa luopua unelmastasi olla delfiinien kouluttaja. Hei! Tiedän, mistä saa tosi hurmaavat satulalaukut. Anteeksi, tuo biskotti taisi olla minulle ja sinimailainen hänelle. Ja kun tulin kotiin, huomasin, että minulla oli jo se huivi. Saman värisenä. No, löysinpä sinut. Tässä ei mene kuin hetki. Tämä oli aivan ihana päivä. Tiedät kai, että olet tärkeä minulle, vai mitä? Tämä on viimeinen tilaisuutemme pilata Barbin ja Tonin treffit. Ja kunnon rytinällä. Ja mietipä Blissaa ja Taffyä. Ne ihastuvat varmasti tuliaisiinsa. Kotona ollaan! Ja toimme lahjoja! Jotain pientä Blissalle ja Taffylle ja Kenille. Oi pojat, oi pojat! Thank you.